Okei, mua. Okei, joo. Okei. Ei pääse, se joutuu kiertää CTn kautta tyyli. Siinä on polttoaine eessä. Se menee vuosi. No vittu mikä lagi. Tuliks teille lagia tossa? Tuli ihan vitusti. Match Aha. cancel! What? Mitä? Ai vittu, hieno. Ei jumalauta. Jatkoa Se oli vittu sen ajalla. lagin takia. Se oli sen lagin takia vittu. Mulla lagas ihan vitusti tossa. Ihan vitun Joo, kiva. Kaikillakin. 30 pommia otin, ounasin vitusti, oltais voitettu, mut ei. Mitä vittua? Tästä tuli vittu... Ei vaikuttanut skill ratingiin. Vitun siistiä. Ei jumalaa.